Immersiivisyys on sitä, että katsoja astuu teoksen sisään. Sen sijaan, että itse istuisi katsomossa ja katsoisi näyttämötapahtumia istualtaan. Näyttelijä aukaisee tämän niin kuin, oven ja kutsuu yleisöä tälle puolelle. Sitten tästä lähtee niin kuin, liikenteeseen. Hän on tässä, sitten hän menee tästä eteenpäin. Ja yleisö saa tästä niin kuin, sitten levittäytyä haluamallaan tavalla. No niin kuin sovittiin. Hiuksista noikkuja. Tuolla on köydessä yksi akrobaatti. No, mutta haaksi rikkoinuin tälle saarelle, tälle hirvittävälle saarelle, vailla pienintäkään toivoa pelastumisesta. Se on siis 1600-luvun lopulta peräisin ja se löydettiin Radisson Sas hotellin pihalta, kun sitä ruvettiin remontoimaan sitä hotellia. Ja sehän siis kerta kaikkiaan ratkaisi koko homman, että kun Katarina Vuori, tietokirjailija, joka on myös arkeologi, niin hän oli siellä kaivauksilla ja meidän teosten fani, niin hän otti minuun yhteyttä. Tietenkin mä hyppäsin kattoon innostuksesta. Ja se on niin kuin tämmöinen proomu, joka on kuljettanut tavaraa laivoista maihin ilmeisesti. Vuosia olen ollut täällä ja selvinnyt. Kiitän Jumalaa elämästä, josta ei puutu mitään muuta kuin ihmiskuntaa. Flow Productions tekee immersiivisia teoksia joka toinen vuosi. Ensimmäinen oli 2014, tehtiin Varjakka Varjakan saareen ja 2016 tehtiin Intiön vesitorniin teos nimeltä Torni. Ei täällä ole muita ihmisiä. Ja sitten 2 vuotta sitten tehtiin The Secret Garden, joka oli Kempeleen puutarhaoppilaitoksen tiloissa. Ja tämä on nyt niin kuin 4. immersiivinen teos. Nyt ollaan sitten Hiukkavaarassa. On yö. Seison kuun oksalla ja katson alas. Katsoja liikkuu näissä tiloissa. Mehän nyt täällä Hiukkavaarassa ollaan 2004 tilassa. Täällä on paljon erilaisia huoneita ja katsoja liikkuu niissä oman valintansa mukaisesti. Muiden oksilla, silmin kantamattomiin, on kovasittain maanmusteja. Esitystapahtumia on samaan aikaan useassa eri paikassa, joten yksi katsoja tekee hyvin, kukin on hyvin omanlaisensa matkan tämän teoksen sisällä. Ja se, mikä tässä immersiivisuudessa on tosi ihanaa, niin on se, että katsoja voi itse valita sen, että paitsi että mitä katsoo ja kuinka kauan katsoo, niin myös sitä, että miltä etäisyydeltä, meneekö ihan esiintyjän lähelle. Haluaako katsoa sellaista yleiskuvaa tai tutkiiko jotakin lavasteiden yksityiskohtia tai jopa niin kuin aistiiko hajuja tai makuja, mitä teoksessa on. Kone joutuu myrskyyn ja syöksyy alas. Olo on ehkä niin kuin toisaalta helpottunut, kun meillä on ollut jo 2 koeyleisöä ja me ollaan ruvettu saamaan hirmu hyvää palautetta. Ihmiset on hirveän innostuneita ja sitoutuneita näihin meidän esityksiin. Mutta totta kai myös niin kuin tosi paljon jännittää. Ensi ilta on vielä edessäpäin.